Arvoisa tutkimusrehtori, dekaanit, kollegat, naiset ja herrat. Digitalisaation pohjana voidaan pitää matkapuhelinverkkoja monessa mielessä. Eli puhutaan matkaviestinjärjestelmistä. Ja kun tutkitaan tulevaisuuden matkaviestinjärjestelmiä, niin puhutaan käytännössä tutkimuksesta tulevaisuudesta, josta me emme tiedä mitään. Tai meillä on siitä käsityksiä, mutta tapa, millä tutkimusta voidaan tehdä, on hyvin pitkälle tulee pohjautumaan siihen, kuinka tulevaisuutta voidaan tutkia. Minkälaisilla keinoilla, minkälaisissa rajoissa, minkälaisista näkökulmista. Ja silloin kun puhutaan tulevaisuuden tutkimuksesta uuden teknologian alueella, niin kuin matkapuhelinviestinnästä tai matkaviestinverkoissa ylipäätänsä, niin tutkimus perustuu eri tieteenalojen yhteistyöhön. Täysin mahdotonta tehdä tutkimusta, jossa ei ymmärrä regulaatiot, joka ohjaa liiketoimintaa, tai ymmärrä sitä teknologiaa, joka vaikuttaa sen liiketoiminnan kehittymiseen. Tässä kokonaisuudessa kolmijaossa, eli me puhutaan teknologiasta mahdollistajana, regulaatiosta, joka antaa rajat liiketoiminnalle, ja liiketoimintamalleista ja siihen liittyvistä työkaluista, joilla voidaan hahmottaa sitä liiketoimintaa käytännössä. Eli kun puhutaan tulevaisuuden liiketoimintamalleista matkaviestinjärjestelmän kontekstissa, tarvitaan yhdistelmää, jossa on kauppatieteet, joka yhdistää yhteiskuntatieteitä ja humanistisia tieteitä sekä insinööritieteitä. Näitä tarvitaan yhdessä. Tarvitaan myös pitkäjänteisyyttä ja tutkimusryhmä, joka mahdollistaa sen pitkäjänteisyyden. Oulun yliopistossa meidän 6G-lippulaiva on erinomainen esimerkki tästä pitkäjänteisestä työstä ja siihen liittyvästä rahoitusmahdollisuudesta. Eli meillä on 8 vuoden ohjelma, jossa pystytään keskittymään siihen, kuinka 5G:stä mennään kohti 6G:stä. Ja tämä konteksti luo meille kansainvälisen yhteisön, jossa tätä tutkimusta voidaan tehdä ja jossa omia ajatuksia ja oman tutkimusryhmän tuloksia voidaan testata käytännössä. Tässä työssä erityisesti kollegoina täytyy mainita Maria Matimikko Blue ja Seppo Yrjölä, joiden kanssa meillä on yhdessä varmaankin kohta 100 erilaista julkaisua siitä, että kuinka tulevaisuuden liiketoiminta voisi mennä 5G:stä kohti 6G:tä. Eli jos teknologia on mahdollista ja regulaatio rajaa, niin millä tavalla me voidaan ymmärtää tulevaisuuden liiketoimintaa? Tässä esityksessä oikeastaan voidaan sanoa, että on 3 osaa. Eli ensimmäisenä voisin hieman kertoa siitä, mitä 6G on. Toisena, miten se voisi vaikuttaa liiketoimintaan. Ja kolmantena, miten näitä vaikutuksia voitaisiin käytännössä tutkia ja mihin asioihin meidän kannattaa tulevaisuudessa kiinnittää erityistä huomiota. Eli mitä 6G on? Tämä on erittäin hyvä kysymys, koska kukaan ei vielä tiedä. Itse asiassa eilen YK-alainen ITU-R-järjestö on hyväksynyt vision siitä, mitä 6G voisi olla. Eli asia on meillä oikeasti tuore. Ja meidän tutkimusryhmä on ollut mukana muun muassa Suomen ministeriön Traficomin kanssa tekemässä Suomen ehdotusta siitä, että kuinka 6G pitäisi määritellä matkapuhelinviestintän tulevaisuutta rakennettaessa. Ja tämä uusi ITU-R:ssä hyväksytty visio lähtee liikenteeseen 4 perusperiaatteesta, eli siitä, että mitä on kestävä kehitys, millä tavalla kestävä kehitys täytyisi ottaa huomioon uutta teknologiaa rakennettaessa, ja silloin siinä on 3 osaa, eli ei puhuta pelkästään ympäristön kestävästä kehittämisestä, vaan myöskin sosiaalisesta ja taloudellisesta yhdessä. Eli tämä kolmijako, yhteiskunta, talous ja ympäristö tulee huomioida. Toisena keskeisenä teemana on turvallisuus, yksityisyyden suoja ja resilienssi. Millä tavalla ne tulee huomioida tulevaisuuden matkaviestinnässä. Kolmantena keskeisenä teemana on se, että kuinka saadaan tämä viimeinen miljardi ihmisistä, jotka vielä eivät ole matkaviestinnän piirissä, mukaan tähän käyttäjäksi. Ja miten me tuodaan käytännössä tekoälyn mukanaan tuoma kaikkialla läsnä oleva äly hyödyntämään tätä liiketoimintaa käytännössä. Eli tällaisista perusperiaatteista on tunnistettu erilaisia käyttöskenaarioita. Eli ensimmäisenä ajatus siitä, että matkapuhelinviestintä voi olla kaikkialla. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että siinä matkaviestimessä, siinä kännykässä, mikä meillä on kädessä, voi olla käytössä erilaisia verkkoja. 5G, 4G, 3G, 2G, 6G, Wi-Fi, mutta myöskin ehkä satelliittiverkot. Eli olimmepa missä hyvänsä, meillä on jonkinlainen viestin kanava käytössämme.
Toisena ihmiselle tulee uusia palveluita, kuten puhutaan immersiivisestä viestinnästä tai holografisesta viestinnästä, mikä lähtee virtuaalimaailmojen tyyppisistä ympäristöistä, kuinka me voimme tuoda itsemme kolmiulotteisesti tiettyyn paikkaan ja keskustella sillä tavalla, että näemme toisen kokonaan, missä hän sitten onkaan, mikä tarkoittaa ihan uudenlaisia vaatimuksia sille, että miten matkaviestinverkkojen tulisi toimia. Kolmas iso ryhmä tulevaisuudessa on koneille tarkoitettu viestintä, koneille, jotka tarvitsevat erittäin luotettavaa viestintää, niin kuin esimerkiksi terveydenhuollon parissa. Jos mitataan ihmisten vitaalitoimintoja, täytyy luottaa siihen, että kaikki data tulee oikeasti perille. Ja myöskin pieniviiveinen viestintä, jos meillä on liikenteessä vaikka itseajavia autoja, ei voida olettaa, että reagointiaika verkolla on liian pitkä. Neljäntenä käyttöskenaariona voisi olla massiivinen viestintä. Älykaupungin yhteydessä meillä voi olla miljoonia erilaisia laitteita, sensoreita, kahvin keittimestä, liikennevaloihin, ihan mitä vain. Ja nämä kaikki voidaan tuoda samaan verkkoon, mikä asettaa jälleen kerran uudenlaisia vaatimuksia siihen, että kuinka liiketoimintaa voidaan rakentaa. Ja viimeisenä, kuinka tekoäly tulee käytännössä muuttamaan meidän viestintää ja kuinka matkapuhelinverkkojen tukiasemat voivat muuttua samalla myöskin tutkiksi. Jos meillä on yhdistettynä tutka ja radio, se avaa uudenlaisia mahdollisuuksia, mutta myöskin uudenlaisia riskejä, erityisesti yksityisyyden suojaan liittyen esimerkiksi. Eli jos käyttöskenaarioiden näkökulmasta tai sen ajatuksen näkökulmasta, että mitä 6G on, ruvetaan miettimään, että miten se vaikuttaa tulevaisuuden liiketoimintaan. Liiketoimintamalli voi olla se työkalu, jolla tätä työtä voidaan tehdä. Eli liiketoimintamalli on käsite tai työkalu, jolla tutkitaan sitä, että miten asiakkaille tai käyttäjille voidaan luoda arvoa, miten se toimitetaan heille perille ja kuinka varmistetaan, että tämä on liiketoimintana kannattavaa toimintaa. Toinen tähän 6G-tutkimukseen liittyvä erityisalue on se, että 6G:stä voidaan puhua yleiskäyttöisenä teknologiana. Perinteisesti yleiskäyttöisenä teknologiana on pidetty esimerkiksi rautatietä, tietokonetta, tekoälyä, mutta kun puhutaan yleiskäyttöisestä teknologiasta, voidaan todeta, että ne tuovat uusia vaatimuksia yrityksille teknologioiden ja nyt teknologisten ratkaisuiden kehittämiseen ja tuotekehitykseen. Yksittäinen yritys ei enää pysty tekemään kaikkea sitä, mitä nämä monimutkaiset teknologiat vaativat. Lisäksi tämä matkapuhelinverkkoihin liittyvä uusi ajatus, mitkä vaikuttaa liiketoimintaan, on alustatalous. Liiketoiminta on hyvin pitkälle nykydigitalisaatiossa menossa alustatalouden suuntaan, mutta tällä alustataloudella on myöskin suuri vaikutus siihen, miten yritykset toimivat yhdessä, miten he jakavat rooleja liiketoiminnassa, miten liiketoimintaverkostot tapahtuvat ja minkä takia aika usein nykyään puhutaan liiketoimintaekosysteemeistä. Eli minkälaisia tulevaisuuden liiketoimintamalleja voitaisiin 6G:ssä odottaa näkevämme? Voidaan puhua 6G-operaattoreista, jonka tehtävänä on sovittaa käyttäjien ja erilaisten palvelutarjoajien tarpeet yhteen, tuomalla sinne se verkkoyhteys ja siihen rinnalle myöskin ehkä asiakkaille ja käyttäjille tarjolle muitakin palveluita, esimerkiksi sisältöpalveluita, mikä voi tarkoittaa vaikkapa erilaisia virtuaalimaailmapalveluita tulevaisuudessa. Toinen kasvava teema, jota me uskomme, että me tulemme näkemään, on internetpalveluoperaattorit. Eli erilaiset digitaalisia palveluja tarjoavat yritykset ostavat operaattoreilta tukkuhintaan vaikkapa niitä SIM-kortteja tai vastaavia, joita tulevaisuudessa käytetään asiakkaan palvelun kohdentamiseen ja myydään kokonaispalvelua ja tarjotaan paketti matkapuhelinoperaattorista riippumatta tapahtuviin matkaviestinpalveluihin. Kolmas uusi malli voisi olla reunapilvioperaattori, joka pyörittää erilaisia paikallisia palveluita, pilvipalveluita ja tuo siihen mukaan matkapuhelinviestintäverkon. Esimerkiksi sisätiloissa tapahtuvaan viestintään. Jo nyt suuri osa matkaviestinnästä tapahtuu sisätiloissa, mutta suuri osa tukiasemista on rakennusten ulkopuolella. Kun mennään korkeille taajuusalueille, matkaviestintä ei enää mene seinistä läpi. Kuinka toimimme? Rakennamme sisätilaverkkoja, jotka tulevat muuttamaan sitä tapaa, kuinka yritykset toimivat, tarjoavat palveluitaan ja mikä on myöskin matkapuhelinoperaattoreiden rooli. Ja ehkä viimeisenä
uutena teemana, joka tällaisena esimerkkinä voidaan mainita, on palveluvirtamalli. Eli olittepa missä hyvänsä, kenen tahansa palvelutarjoajan palveluiden parissa, voitte saada haluamanne palvelut koostettuna, tuotuna sinne paikan päälle. Koska uskomme, että käyttäjän tarpeiden mukana tulevat palvelut, ja niitä tulevat entistä useammin näkymään meille käytännössä. Eli saamme räätälöityä palvelua, joka on juuri meille tarkoitettu, joka suojaa meidän omat tietovarantomme, joka mahdollistaa keskustelut luottamuksellisesti. Ja esimerkiksi sellaiset työtehtävät, jotka vaativat luottamuksellista pääsyä ja vaikkapa henkilötietoihin, tulevat mahdolliseksi missä tahansa. Arvoisat kuulijat, John Maynard Keynesia mukaillen uusien teknologian tutkimuksen osalta vaikeus ei ole niinkään uusien ajatuksen saamisessa, vaan siinä, miten päästään eroon vanhoista. Mihin tulevaisuuden tutkimuksessa sitten pitäisi keskittyä? Avoimia kysymyksiä on useita. Ensimmäinen ja tärkein lienee tekoälyn mahdollisuudet ja vaikutukset näihin liiketoiminta-alustoihin ja liiketoimintaekosysteemiin. Toinen, sosiaalinen ja yhteiskunnallinen kestävyys. Mitä se tarkoittaa käytännössä? Kuinka me varmistamme sen? Kolmantena palvelukokemus. Miten virtuaalimaailmat, vaikka tämä metaverse, josta puhutaan nykyään paljon, miten se tulee vaikuttamaan liiketoimintaan ja asiakaskokemukseen. Mitä tarkoittavat digitaaliset kaksoset, kun todellisuudessa tehdään digitaalinen kopio ja sitten yhdistetään meidän tiedonsaantia tältä digitaalisesta maailmasta sellaisiin asioihin, joita me emme näe tässä heti ja nyt omaan kokemuspiirimme. Ja mitä tapahtuu, kun ihminen ja kone yhdistetään käytännössä? Minkälaisilla käyttöliittymillä tulemme käyttämään matkaviestintää tulevaisuudessa? Entäs jos ne ovatkin integroituneena vaatteisiimme tai laseihimme? Ja viimeisenä regulaatio ja politiikka tulevaisuuden matkaviestinnän kehittämisessä. EU:n ja eurooppalaiset arvot yleensä toimivat hyvin lähtökohtana tulevaisuuden digitaalisten palveluiden kehittämiseen. Mutta kuinka teemme sen käytännössä? Minkälaista regulaatiota tarvitaan tekoälyyn, alustoihin, kuluttajan oikeuksiin esimerkiksi, kun rakennamme uusia palveluita? Mielestäni tutkimustyön tarkoitus ja tarkoituksena on vaikuttaa tulevaisuuteen positiivisesti, positiivisella tavalla. Ja tämä ajatus antaa eettisen ja sosiaalisesti, ympäristöllisesti ja taloudellisesti kestävän lähtökohdan kaikelle teknologialäheiselle tutkimukselle. Kiitos.